ollaan Kiuruvedellä nyt. Kiuruvedellä menossa. Kuka tunnistaa taas alueen, missä olemme täällä Kiuruvedellä? Onko tuttua aluetta? Ja rokki soi, saatana! Joo, minä olen täällä metässä. Nyt minä kävin tuonne pojan viemässä luontoon. Vielä se on metässä. Vielä minä olen kuule metsätiellä. Vielä se on poika luonnossa. Siellä se on poika luonnossa, vittu. No niin. Nyt otetaan tuommoista testiä. Mokate Gold Premium Latte Karamelli. Maistettapas mitäs vittua se tämmönen on, saatana. Teemme tästä testin, miltä tämä maistuu. Niin, nyt on testissä tämä mokkakaramelma, mikä vittu tämä nyt on. Siinä on tuommoinen kiva vaahto pinnassa, tuommoinen vittu. Mitähän tuosta sanois? Tuommoinen joku vitun karkinmaku siinä on, tuommoinen imelä. Tämä on aika imelän makuinen kyllä. Kyllä tuota juopi, mutta potun makku on kyllä vähän liian imelätä juomasta. Ei tällä nyt vaan antaa kyllä kun 3-5, mutta kai tätä lämpimikseen vopi. Ei tätä nyt ihan joka päivä tämmöstä. Kyllä sitä välillä vopi tämmöstä juo, mutta tota, kyllä tätä välillä lämpimikseen vopi juo, mutta tota, 3-5, mutta jos tykkää tuommoista imeellistä maasta, niin elikkä 3-5. Sehän on perjantai-aamu, elikkä nyt on perjantai-aamu ja kello on 6 aamulla, että aikaisin on aamu aloitettu täällä näin, ja nythän joku toivoi siellä, jokuhan toivoi siellä performanssia, niin nyt tullaan tähän perjantai-aamu heti, niin performanssi. Mutta katsotaan, mitä siltä nyt irtoaa tällä kertaa. Oletko sinä kukaan herra? Oletko sinä kukaan herra? Olet kukaan herra? Herra! Kukaan herra? Armattakaa, kukaan herra? Kukaan herra? Armattakaa herra! Ja tähän loppuun vielä, niin huomenna on sitten se miitti Kuopiossa Tupai-Familia Night 3, ja se on Kulttuuriareena 44. Kulttuuriareena 44 on se, ja tuota. Kello 16-22. Ja siellä on sitten tarroja on jaossa, ja sitten on tätä energiajuoma uutetta on jaossa, ja sitten tullaan vielä Fataalikormetilta. Tänä päivänä pitäisi tulla mulle paketti, missä on suklaita ja semmosia, mitä minä kanssa sillä sitten niille katsojille anna ja näin poispäin. Elikkä minä en tästä nyt erillistä videota rupee enää tekemään, kun minä olen tässä koettanut vähän ajan sisässä, se on aika monestikin jo sanonut, mutta vieläkin kysellä, että missä se on ja mihinkä aikaa, niin minä erillistä videota tien, vaan tässä on nyt viimeisen kerran se ilmoitus siitä, että elikkä Kuopiossa huomenna kello 16-22 Kulttuuriareena 44, ja laitetaan nyt vielä sen Facebookin linkki sitten tähän videoon ja näin poispäin. Se on ciao.